No niin, jatketaan sitten kehittämistyön menetelmät ykkösen verkkokurssia. Sinänsä aika jännittävää tämmöinen tapa, että me siirretään nämä kurssit tänne verkkoon, että kyllähän tässä lehtorinkin homma muuttuu aika olennaisesti ja vanhastaan tiedän, että tämmöiset kurssit saa hyvää palautetta ja sitten ne saa myös huonoa palautetta, eli hyvää yleensä on se, että sieltä kotikoneelta pystyy seuraamaan tätä luentoa, mutta ehkä me tässä jotain myös menetetään, kun emme toisiamme niin kuin livenä näe. Joo, nyt seuraava aihe olisi pohtia, että mikä tämä Humakin opinnäytetyö oikein on. Ja sehän nyt tiedän hyvin, että te olette opinnäytetyöiden ajatuksen kanssa tosi monessa vaiheessa, että veikkaisin niin, että useammalla ei ole oikein ideaakaan, että mikä tuo opinnäytetyö voisi olla. Ja pieni osa on jo aloittanut opinnäytetyön työstämisen ja osalla on sitten jonkinlainen idea tai ajatus siitä, että mikä tuo voisi olla. Mutta tämä ei haittaa, eli kurssilla voi mainiosti olla, vaikka tuo opinnäytetyön idea ei vielä olisi selvillä. Mutta se, mihin pyritään, niin selviää kyllä tässä pian. Ja mä en yleensä tykkää niin lain kohdista, ne lakipykälät on jotenkin hirveän tylsiä, mutta meidän opinnäytetyön kohdalla on vähän kuitenkin mietittävää, että mitä tämä ammattikorkeakoululaki ja valtioneuvostoasetukset opinnäytetyöstä sanoo. Ja mä nyt yhden virkkeen kuitenkin luen tästä ääneen, koska se on merkityksellinen. Eli ammattikorkeakoululain mukaan opinnäytetyön tavoitteena on kehittää ja osoittaa opiskelijan valmiuksia soveltaa tietojaan ja taitojaan ammattiopintoihin liittyvässä käytännön asiantuntijatehtävässä. Ja tässä on kaksi sanaa, joihin on syytä kiinnittää huomiota, eli tuohon soveltaa sanaan ja sitten käytännön sanaan. Eli opinnäytetyössä tosiaan sovelletaan niitä tietoja ja taitoja, joita tässä 3-4 opintovuoden aikana on hankittu, ja sitten opinnäytetyö on käytännön asiantuntijatehtävä, eli se ei ole teoreettinen pläjäys, vaan käytännön asiantuntijatehtävä. Ja kun me sitten mietittiin täällä Humakissa, että millä tavalla osoitetaan tämmöinen tietojen ja taitojen soveltaminen käytännön asiantuntijatehtävässä, niin päädyttiin siihen, että nämä vaatimukset täytetään Humakin opinnäytetyössä tekemällä työelämän kehittämistehtävä. Ja se on sillä lailla niin kuin oikeastaan meidän kaikki opinnäytetyöt on työelämän kehittämistehtäviä, koska niissä tehdään tilaajasopimus, ja tämä tilaajasopimus tarkoittaa siis sitä, että siellä on joku toimeksiantaja, joka tilaa opiskelijalta opinnäytetyön, jossa kehitetään toimintaa. Ja tästä kerron hetken päästä enemmän tuosta tilaajasopimuksesta, mutta idea siinä kuitenkin on, että tästä tilauksesta solmitaan ihan sitova sopimus, siis sopimus, opinnäytetyön yhteistyösopimus, kirjallisesti 3 kappaleena sitten tilaajan, tekijän ja ohjaajan kesken. Eli se sopimus voidaan solmia sitten siinä vaiheessa, kun opinnäytetyösuunnitelma on jo jollakin mallilla ja tilaajalla ja tekijällä on yhteinen käsitys siitä, että minkälainen kehittämistehtävä tehdään, ja että opinnäytetyölle on siinä vaiheessa määritelty ohjaaja, eli näiden 3 kesken tuo sopimus sitten laaditaan. Kerron siitä vielä hiukan enemmän hiukan myöhemmin. Ja sitten semmoinen toivomus, että heti jos tulee jotain kysymyksiä, niin mä vastaan niihin saman tien, eli kirjoittakaa tuohon chattiruutuun kysymys. Se teidän kirjoittamat chatit ei tule sitten tallenteeseen näkyviin, eli jos tätä tallennetta käytetään tulevina vuosina tai muilla kampuksilla, niin ne eivät tule näkyviin. Sen sijaan toistan sitten sen kysymyksen suullisesti ja vastaan siihen saman tien. Mutta tämmöisen on tosiaan menty, ja Humakin opinnäytetöissä on myös tietynlainen evoluutio, että ehkä me alun perin ajateltiin opinnäytetyötä vähän semmoisena akateemisena
eli vähän pienempänä kuin gradu, mutta jonain sen tapaisena, ja siitä sitten niin kuin askel kerrallaan sitä on muutettu tuonne lähemmäksi kehittämistehtävää, ja nyt se on sitten kehittämistehtäväksi määritelty. Itse olen ohjannut näitä opinnäytetöitä noin 8 vuoden ajan, ja on semmoinen tunne, että opinnäytetöiden laatu on myös parantunut tämän takia, ja se ehkä johtuu siitä, että ammattikorkeakouluopiskelijat pääsee tällä opinnäytetyöllä tekemään sellaisia asioita, missä ne on vahvempia, niin kuin omia vahvuuksia käyttämään ja ehkä vahvempia kuin yliopisto-opiskelijat. Olen ollut myös yliopistossa lehtorina ja tiedän, että myös siellä niin kuin kadehditaan ehkä ammattikorkeakoulujen käytännöllistä osaamista, että ammattikorkeakouluopiskelijat ihan oikeasti pystyy kehittämään työtä, kun taas yliopisto-opinnot perustuu enemmänkin kirjojen lukemiseen ja sitten tutkimuksen tekemiseen, ja siellä on vielä aika vähän tekemistä näiden käytännön tehtävien kanssa. Eli ehdottaisin, että valitsette tosiaan teitä itseänne kiinnostava opinnäytetyö, jossa tilaajalla on todellinen tarve kehittää toimintaa, ja se on kyllä sitten vahva näyttö myös työelämän suuntaan. Meillä myös hiljattain valmistui päättävien opiskelijoiden kysely, ja siinä yksi kysymys oli se, että millä tavalla opinnäytetyö on hyödyntänyt työllistymistä, ja näin opinnäytetöiden ohjaajana kyllä kovasti lämmitti sydäntä sellainen se tieto, että yli kolmasosa kertoi, että opinnäytetyö on selvästi vaikuttanut työllistymiseen. Se 1/3 ainakin mun mielestäni kuulostaa tosi korkealle lukemalle, koska tässähän nyt ei suoranaisesti ole tarkoitus, että opinnäytetyö suoraan tuottaa työpaikkoja, vaan että se tuottaa edellytyksiä kehittää ja käyttää kehittämistyön menetelmiä, ja niitä voi sitten soveltaa mitä erilaisimmissa työelämän kehittämistehtävissä. Ja sitten vielä tästä kehittämisestä, niin kyllähän se vähän sillä lailla on tässä yhteiskunnassa, että yhteiskunnan on valinnut kehittämiseetos. Et monissa organisaatioissa niin se on mennyt aika pitkälle, että organisaatioita myllätään, että ne tulisi tehokkaammiksi töitä. Siellä on paljon työrotaatiota, on myös irtisanomisia ja ylipäänsä siis tämmöinen, että yritetään tehdä asioita tehokkaammin, tuloksellisemmin, vaikuttavammin, ja useimmilla työpaikoilla on jatkuvasti erilaisia kehittämisprojekteja meneillään. Mä en tiedä nyt, onko se hyvä asia vai onko se huono asia, onko se jotenkin stressaavaa, että kyllähän jotkut puhuu, että meillä on nyt kevätorganisaatio ja sitten on syysorganisaatio ja sitten taas kevätorganisaatio, kun niitä uudistetaan. Mutta se on joka tapauksessa tätä päivää, ja ehdottaisin lämpimästi, että lähdette mukaan tähän kehittämistoimintaan, ja kannattaa aina mieluummin olla sen kehittämisen kärjessä kuin jarruna. Ja tosiaan opiskelijoita on kaikista koulutusohjelmista, ja meillä on vain yksi opinnäytetyöopas, joka ohjaa kaikkien koulutusohjelmien opiskelijoita, eli lukekaa huolella tosiaan tuo opinnäytetyöopas. Se on toki myös tenttikirjana, mutta lukekaa se myös siitä näkökulmasta, että millä tavalla mä näillä ohjeilla pystyisin tekemään hyvän kehittämistyön tilaajalle. Vaikka itse olen ollut hääräämässä sen oppaan laatimisessa, niin uskaltaisin väittää, että se on kohtalaisen hyvä opinnäytetyöopas sen takia, että siinä se ei ole pelkästään niin kuin sääntökokoelma, eli laitan lähdeviitteet näin ja noin, vaan siinä myös neuvotaan, että miten onnistut opinnäytetyössäsi. No niin, ja sitten tuosta opinnäytetyöyhteistyösopimuksesta, niin se sopimuspohja löytyy HUMAG-wikistä, niin kuin ylipäänsä meidän kaikki dokumentit ja kaikki ohjeet on laitettu sinne HUMAG-wikiin, ja
jos ette ole vielä HUMAG-wikiä hirveän paljon käyttänyt, niin ruvetkaa käyttämään. Eli siellä wikin oikeassa yläkulmassa on semmoinen hakukenttä, ja kirjoittamalla vaikka siihen hakukenttään opinnäytetyö, niin tulee jokseenkin kaikki, tai oikeastaan kaikki opinnäytetyön tekemiseen tarvittavat dokumentit, muun muassa tämä tilaajasopimus, jonka nimi on siis opinnäytetyön yhteistyösopimus. Ja meillä tässä, että miten tuo sopimus solmitaan, niin siinä on kampuksittain ja koulutusohjelmittain ehkä hiukan kirjavia käytäntöjä, mutta ollaan kuitenkin pyritty siihen, että solmittaisiin se sopimus siellä työpaikalla, eli jos ohjaavalla lehtorilla suinkin on resursseja, niin pyytäkää lehtori sinne työpaikalle sopimaan sitä sopimusta, koska silloin nämä 3 henkilöä, siis ohjaaja, tilaaja, tekijä, pystyisi keskustelemaan siitä, että mihin tällä opinnäytetyöllä itse asiassa pyritään ja minkälaisia menetelmiä siinä käytetään ja mikä sen opinnäytetyön lopullinen tuotos sitten tulisi olemaan. Ja se kyllä suuresti, että nämä 3 henkilöä ymmärtää toisiaan, niin suuresti helpottaa myös opinnäytetyön tekemistä. Ja samalla usein lehtoreiden on myös mukava vierailla tuolla työpaikoilla, jotka kehittämistehtäviä meille tarjoavat. Sitten siitähän aina usein jotenkin nousee ainakin tuolla kulttuurituotannon koulutusohjelmassa esiin rahakysymys, että maksetaanko opinnäytetöistä. Kyllä mun käsitys kuitenkin on, että suurimmasta osasta ei makseta, että aika harvoin opiskelija saa opinnäytetyöstä palkkaa tai palkkiota, mutta ei se kyllä mitenkään ihan tavatonta ole, ja itse kun olen noita ollut sopimassa siellä työpaikoilla, niin olen kyllä nostanut tuon rahakysymyksen esiin ihan vaan kysymällä, että onko tästä mahdollisuus pientä korvausta opiskelijan saada. Se niinkin riippuu siitä tehtävän luonteesta ja tilaajasta, että voidaanko saada, mutta toisinaan semmoisia 300-500 euron korvauksia niistä on saatu, joskus jopa 2 tonnia, mutta kuten sanoin, niin suuri osa tapahtuu niin kuin oppimisen puitteissa ilman erillistä korvausta. Sitten tuolla, kun solmitte sitä sopimusta, tätä kolmikantaista sopimusta, niin siellä on muutamia seikkoja, joita erityisesti kannattaa huomioida, ja tärkein niistä on sen opinnäytetyön julkistaminen. Eli viimeistään siinä vaiheessa, kun se sopimus solmitaan, niin tilaajalle on syytä kertoa, että HUMAGin opinnäytetyöt julkaistaan Theseus-verkkokirjastossa, mikä siis tarkoittaa sitä, että jos joku googlaa vaikka opiskelijan nimen tai tämän työpaikan nimen, niin ensimmäinen sopimus tai ensimmäinen osuma saattaa ollakin sitten tämä opinnäytetyö. Eli ne on sitten ihan reilusti julkisia verkossa. Pyydän tässä, opiskelija kysyy, että hän ei saa oikein yhteyttä, ja pyydän tuossa vieressäni istuvaa digitukihenkilöä Päivi Timosta reagoimaan tuohon Lotan viestiin. Sitten toinen asia, mikä on niin kuin kuitenkin mielenkiintoinen tai tärkeä asia siinä sopimuksen solmimisen yhteydessä, on opinnäytetyön tekijän oikeudet, eli opinnäytetyöhän täyttää tekijän oikeuskynnyksen, eli se on sellainen luova työ, jonka tekijän oikeudet kuuluvat yksinomaan tekijälle. Ja tämä tarkoittaa nyt käytännössä sitä, että opinnäytetyön tekijä voi kieltää tämän julkistamisen. Ei sen jälkeen, kun opinnäytetyön yhteistyösopimus on solmittu, niin tilaaja ei voi estää sitä julkistamista, mutta tekijä voi. Ja silloin siinä tapauksessa se jää käytännössä täysin pimentoon, eli sitä työtä ei lue muut kuin ohjaaja ja tarkastajat. En kuitenkaan suosittelisi tuota tapaa, tai oikeastaan suosittelisin vain siinä tapauksessa, että opinnäytetyön arvosana on ollut 1, jolloin siinä on ollut sen verran paljon ongelmia, että todennäköisesti tekijä itsekään
on sitä mieltä, että tähän työhön nyt ei tullut tarpeeksi panostettua ja silloin se ehkä kannattaa kieltää sen julkistaminen, mutta jos arvosana on 2 tai sitä suurempi, niin siinä työssä on kuitenkin niin paljon hyvää, että kehottaisin julkistamaan sen tämmöisen nykyaikaisen jakamistalouden periaatteen mukaisesti. Ja tässä vielä sitten se seikka, että jos opinnäytetyö sisältää jotakin semmoista arkaluontoista tietoa, mitä tilaaja taas ei halua julkaista, niin tämä on sellainen kysymys, jossa tekijän ja tilaajan on keskenään keskusteltava tämä asia selväksi. Eli siitähän voidaan jättää sitten pois semmoinen esimerkiksi liikesalaisuudet tai jotkut muut arkaluontoiset tekijät, eli on opinnäytetyön tekijän velvollisuus tilaajalla tarkistuttaa se, että mitään arkaluontoista ei julkisteta. Mutta sitten kun tämä on tehty, niin sitten tekijällä on oikeus julkistaa aina opinnäytetyö. Eli tämmöiset asiat noiden sisällöllisten asioiden lisäksi on syytä siinä opinnäytetyön yhteistyösopimuksen solmimisen yhteydessä käydä läpi. Ja tosiaan, niin mitä me sitten arvostetaan sitten siinä opinnäytetyössä on se, että ennen kaikkea se, että se tuottaisi konkreettisesti jotain sille tilaajalle, että opinnäytetyö ei oikeastaan saisi olla semmoinen vain kasa paperia, jolla ei ole mitään muuta merkitystä, jota joku lukee ehkä tai sitten yleensä ei. Että tärkeintä on niin kuin se, että sinne sitä tilaajan toimintaa kehitetään, mutta jos tämä kehittämistyö tuottaa mielenkiintoista asiaa koko ammattialalle, niin se on sitten semmoista ekstraa bonusta, plussaa, mitä me toki arvostetaan. Ja se nyt oikeastaan selvää, että silloin kun kehitetään, niin siihen liittyy myös katsaus sinne tulevaisuuteen, että se on jollakin lailla tulevaisuusorientoitunut ja taitava opinnäytetyön tekijä vähän myös miettii, että mihin suuntaan tämä ala on kehittymässä. Ja sen takia me pidetään myös tuo tulevaisuuspäivä tämän kehittämistyön menetelmät 1 osalta, että me orientoiduttaisiin jotenkin siihen, että mitä tulevaisuudessa tulee tapahtumaan, mitkä on ne tulevaisuuden tarpeet, joita me voitaisiin hyödyntää opinnäytetyössä. Ja sitten me tullaan myös opettamaan näitä kehittämistyön menetelmiä, joista ensimmäisen kosketuksen saatte lukemalla tuosta tuon Zitan mainitseman teoksen kehittämistyön menetelmät, jota Katri Ojasalo ja kumppanit on tehnyt, ja me tosiaan pidetään tätä nyt toistaiseksi parhaana suomenkielisenä kehittämistyön menetelmiä käsittelevänä kirjana. Ja vielä viimeinen seikka, mitä me arvostetaan siinä on se, että kun se kehittämistyö on tehty, se on esitelty tilaajalle, on konkreettinen tuotoskin, niin vielä arvioidaan sitä, että miten me onnistuttiin siinä. Miten se prosessi onnistuu, mutta ennen kaikkea, että päästiinkö tällä opinnäytetyöllä niihin tavoitteisiin, jotka yleensä opinnäytetyön johdannossa on esitetty. Ja sitten, että mikä olisi se konkreettinen tuotos, että kun sanoin tuossa äsken, että pelkkä niin kuin 40 sivua paperia ei riitä, niin joku produkti, tuotos, mitä se tuottaa, on opinnäytetöistä tulisi löytyä. Ja niin kuin tyypillisimmin meidän opiskelijoiden tekemät produktit on oppaita, tai sitten ne voi olla kehittämisehdotuksia, mutta se voi olla myöskin joku kokonaan uuden toiminta- tai menettelytavan kokeileminen. Eli voidaan ajatella, että tilaaja on aina tehnyt jonkun asian aina samalla tavalla. Nyt opinnäytetyössä kokeiltaisiin jotakin aivan tyystin toisenlaista toimintatapaa, me arvioitaisiin huolellisesti, että miten se onnistuu. Eli siellä taustalla olisi se kysymys, että toimiiko tämä uusi menettelytapa. Ja näitä usein kutsutaan niin kehittämiskielessä pilotoinneiksi tai kokeiluiksi. Eli me kokeillaan sitä. Ei tehdäkään niin kuin selvityksiä eikä esiselvityksiä, vaan mennään suoraan sinne kentälle ja kokeillaan sitä uutta toimintatapaa. Niin se tuottaa jo sinänsä paljon usein mielenkiintoista tietoa, kun se havainnoidaan huolellisesti.
Ja jos se tuottaa siis semmoista tietoa, että sitä olisi syytä tallentaa, jakaa, niin silloin se itse tuotos voisi olla opas. Esimerkiksi mä vedän tällä hetkellä lähellä lähiöissä hanketta, jossa me kokeillaan erilaisia yhteisöllisiä toimintamalleja semmoisissa niin kuin oikein huonoissa, niin kuin, tavallaan niin kuin haasteellisissa lähiöissä. Ja me tehdään niitä toimintakokeiluita siinä aika paljon, ja sitten se lopullinen tuotos on se, että näin tämmöinen niin kuin lähiöiden osallistamisopas, näin saat ihmiset innostumaan yhteisöllisiin tapahtumiin lähiöissä. Se voi olla myös suunnitelma, mutta pääsääntöisesti niin suunnitelman toimeenpano on kiinnostavampaa kuin pelkkä suunnittelu. Omaa liiketoimintaa voi myös käynnistää, tai sitten tämän tehdyn kehittämistyön perusteella voitaisiin koota se työyhteisö kasaan ja pitää sitten siellä, opiskelija voisi tulla esittämään niitä kehittämistyönsä tuloksia, ja sitten yhdessä mietittäisiin sitä, miten tämä vaikuttaisi, miten me voitaisiin näiden tulosten perusteella edelleen kehittää organisaation toimintaa. Ja ohjaajan kanssa ja koulutusohjelman kohtaisesti voi myös miettiä, että mikä se tuotos voisi olla. Esimerkiksi DVD, opetus-DVD tai joku muu kulttuurituotannossa, esimerkiksi uudenlainen kulttuuritapahtuma tai palvelu tai uudenlaista liiketoimintaa. Mutta pääasia on, että se on jotain muutakin kuin paperi. Ja siinä voi sitten niin kuin miettiä, että miten se produkti esitellään, että usein niin kuin akateemisissa tutkimuksissa liitteisiin laitetaan kaikki tylsäkamaa, siis sellainen, että jota lukee vaan asiaan vihkiytyneet ihmiset. Mutta ammattikorkeakoulussa on vähän eri juttu, että joskus voi olla järkevä laittaa sinne liitteeseen se kaikkein tärkein asia, eli se tuotos, esimerkiksi opas. Eli että siellä olisi se opinnäytetyön perusosa ja sitten lopussa olisi liite. Ja nyt kun se olisi liitteenä se opas, niin se on helppo irrottaa siitä kokonaisuudesta ja antaa tilaajalle tai sille, kuka sitä opasta käyttää. Eli siinäkin voi miettiä, että onko se, niin kuin se tuotos upotettu sinne itse opinnäytetyöhön, onko se siellä joku luku vai onko se liite, vai onko se joku niin kuin täysin erillinen, jota voi vaikka hypistellä kädessä niin kuin tätä DVDtä. Ja sitten tämä kysymys, mitä aina kysytään, että kuinka pitkä opinnäytetyön on oltava, ja jotenkin aina niin kuin ollut vähän haluton vastaamaankin jopa tähän, koska nuo sivumäärät on aina niin kuin vaan pelkkiä sivuja, mutta opinnäytetyöoppaan suositusten mukaisesti hyvä pituus on 40-60 sivua, kaikki ne liitteineen päivineen. Sitten näistä, että mitä on menetelmiä, niin nyt on tärkeää huomata, että ja tuutte huomaamaan, kun luette sitä Ojasalon kirjaa, että kehittämismenetelmiä on todella paljon. Nyt jos joku teistä on niin kuin tehnyt akateemisen lopputyön, vaikka gradun tai ollut yliopistossa opiskelemassa, niin käytännössähän siellä opiskelijat tekee empiirisiä eli havaintoihin perustuvia tutkimuksia ja niissä on määrällisiä ja laadullisia menetelmiä ja määrällinen menetelmä tarkoittaa lähes aina kyselyn tekemistä jollekin kohdejoukolle ja haastattelut yleensä teemahaastatteluita jollekin kohdejoukolle. Nämä kysely ja haastattelu on erinomaisia myös kehittämistyössä menetelmiä, mutta on niin kuin tärkeää huomata, että kehittämistyömenetelmien kirjo on paljon laajempi kuin akateemisten tutkimusmenetelmiä. Ja kehittämistyömenetelmille on myös ominaista se, että yhdistellään monenlaisia menetelmiä. Eli tyypillistä olisi vaikka se, että me haastattelun keinoin pyrittäisiin tunnistamaan se, että mikä se kehittämistarve itse asiassa on. Eli haastateltaisiin sieltä niin kuin tilaajan organisaation ihmisiä, ja päästä niin kuin paremmin jyvälle, että mitä tässä nyt itse asiassa pitää kehittää. Sitten me voitaisiin tehdä joku konkreettinen toimintakokeilu, jota me havainnoidaan, ja sillä havainnoidaan nimenomaan sillä ajatuksella, että toimiiko tämä kokeilu. Ja sitten vaikka lopuksi kyselyn keinoin sitten kerättäisiin palautetta siitä, että mitä ne asianosaiset ajattelivat tästä asiasta.
siihen voisi hyvin lisätä vielä vaikka benchmarkkauksen. Eli benchmarkkaus tarkoittaa sitä, että joku on kuitenkin tehnyt tätä samaa kehittämistyötä jossain muussa ympäristössä, jossain muussa kontekstissa ja onnistunut ehkä hyvin. Ja nyt meidän kannattaisi oppia tältä toimijalta, joka on onnistunut erityisen hyvin. Ja sitten kun me tunnistetaan tällainen toimija, niin mennään kysymään siltä, että no miten te teitte tämän, että kun te tässä kehittämistyössä olette jo onnistunut niin hyvin. Ja tällä tavalla benchmarkkauksen tuloksia sitten tuoda tähän omaan kehittämistyöhön. Ja muitakin menetelmiä on, ja niistä niin kuin suinkaan niin kuin vähäarvoisin ei ole se, että me otetaan se koko työyhteisö mukaan siihen kehittämään. Ja tässä ehkä yhteisöpedagogit kaikkein parhaiten osaa tällaisia yhteisöllisiä ideointimenetelmiä, ja voi olla, että ne Viken ja Kutun opiskelijoille on vähän ehkä uusiakin, mutta lukekaa siitä Ojasalon kirjasta myös tarkkaan, että mitä nuo yhteisölliset ideointimenetelmät on ja mikä voisi olla sellainen menetelmä, jota itse voitte hyödyntää omassa kehittämistyössänne. Mainittakoon, että aivoriihi on aina semmoinen perusmenetelmä, mutta niitä on paljon muitakin ja voisitte vaikka kokeilla tällä kertaa jotain muuta menetelmää. Ja näistä kehittämistyön menetelmistä me tullaan tässä sekä KEH 1-kurssilla että KEH 2-kurssilla kyllä puhumaan paljon lisää, että ette jää pelkästään sen Ojasalon kirjan varaan. Ja nyt mä haluaisin sitten esittää teille 2 videota. Aloitetaan ensin tämmöisestä niin kuin kokeilukulttuurivideosta. Tämä on semmoinen animaatio, joka on 3 minuutin pituinen, joka on ihan älyttömän hyvä mielestäni. Ei se kertoo sen kokonaan sen idean, että miksi meidän pitää tehdä toimintakokeilu. Että on paljon, että me ei saada kaikkia asioita tietoon niin kuin tutkimalla tai haastattelemalla tai sitten meidän pitää mennä kokeilemaan. Ja tämä on tässä niin kuin 3 minuutin videossa kerrotaan just täsmälleen, miten se kokeileminen toimii. Sekä tämän päivän että tulevaisuuden haasteisiin vastaaminen edellyttää uusia ratkaisuja. Syntyvätkö parhaat ideat neuvotteluhuoneissa ja keksijöiden kammioissa? Mitä jos kysyttäisiinkin niiltä, joita asia eniten koskee? Pelkillä megalomaanisilla suunnitelmilla, jättiprojekteilla ja selvitysraporteilla ei saada aikaan todellisia innovaatioita. Tilalle ja tutkimuksen rinnalle, sen eri vaiheisiin tarvitaan kokeiluja. Ideoiden käytännön testaamista nopeasti, kevyesti ja pienellä budjetilla. Suunnittelukulttuurissa hankkeita ja projekteja viedään eteenpäin suunnitteluilla, selvityksillä ja selvitysten esiselvittelyillä. Haasteena on suunnitelmien vieminen käytäntöön. Avuksi voitaisiin ottaa kokeilukulttuuri. Kokeilukulttuuri on idean kehittämistä tekemisen, onnistumisen ja epäonnistumisen kautta. Kokeilu on ideaa seuraava nopea, muutamassa viikossa toteutettava käytännön kokeilu. Kokeilukulttuuri ei ole piperrystä eikä puuhastelua. Se haastaa nostamaan ideoiden laatua ja miettimään isosti. Toimialarajoja ei tarvitse kumartaa ja näin on aina tehty mentaliteetin voi unohtaa. Kun idean toimivuutta testataan niiden kanssa, joita asia eniten koskee, pitää uskaltaa astua ulos kokoushuoneista. Kaikkea voidaan kokeilla, mutta aivan kaikkea ei tarvitse kokeilla. Oleellista on tiedostaa, että kokeilut synnyttävät lopullisen toimintamallin. Ei niin kuin yleensä ajatellaan, että aivan kaiken täytyy olla tarkkaan mietitty ennen kuin kokeiluja ja prototyyppejä kannattaa tehdä. Kokeilu ei tee tyhjäksi suunnittelua. Suunnitella pitää kuitenkin vain niitä asioita, joita voidaan suunnitella, ei asioita, jotka selviävät oikeastaan vain kokeilemalla. Kokeilukulttuurissa epäonnistumista ei vaieta kuoliaaksi, vaan se on tulos. Kokeilu on oppimisen väline. Se auttaa huomaamaan heti, mikä toimii ja mikä ei. Kokeiluilla voidaan säästää aikaa ja rahaa. Nopeus ja drive vetävät puoleensa niin tekijöitä kuin muitakin resursseja. Niinpä pienet kokeilut saattavat hyvinkin houkutella isommat kalat paikalle ja sitten vain verkkoja vesiin. Nosta ideoiden laatua, laske kokeilukynnystä, kokeile nopeasti ja pienellä budjetilla.
No niin, eli tämä kokeilukulttuuri-ideassa oli nyt tärkeää teidän huomata, että sitä kokeilemista ei suunniteltaisi liian pitkään, eli siinä lähdettäisiin sille kentälle aika nopeasti kokeilemaan. Ja niin kuin siinä sanottiin, että se ei tee sitä suunnittelemista tyhjäksi, mutta todellakin hyvin nopeasti ja pienellä budjetilla sinne kentälle ja aika rohkeasti. Että tuossa meillä on myös jopa ihan ylemmässä ammattikorkeakoulussa, jossa edellytettäisikin oikeastaan semmoista rohkeat kokeilua, niin semmoisia ei aina uskalleta tehdä, että jäädään pikemminkin sille niin kuin selvitys- ja valmisteluasteelle. Ja myöskin sitten toinen tärkeä asia oli tuossa se, että epäonnistumista ei tarvitse pelätä, vaan että epäonnistuminenkin on tulos. Eli nyt siinä kokeilemisessa pohjimmiltaan saadaan tietoa juuri siitä kysymyksestä, että toimiiko tämä. Jos se epäonnistuminen tulkitaan sillä lailla niin, että ei toimi, tehtiin vaikka uusi tapahtuma, johon kukaan ei tule käymään ja ei saatu ollenkaan yleisöä, tai tehtiin markkinointikampanja, joka tavallaan meni pieleen, niin nekin kuitenkin tuottaa tietoa. Ne tuottaa tietoa siitä, että mikä ei toimi, ja se ei ole koskaan niin, että joku asia joko toimii tai sitten se ei toimi, vaan siellä on aina niin kuin asioita, jotka toimivat ja jotka eivät toimi, ja sitähän se kehittäminen juuri on, että löydettäisiin näillä toimintakokeiluilla ne kohdat, jotka eivät toimi, ja sitten toimivat kohdat laitetaan suoraan sellaisenaan täytäntöön. Ja sitten kolmas asia, mikä tuossa videolla oli tärkeää, on se, että kokeillaan pienesti, nopeasti, mutta siellä pohjalla on kuitenkin se, että me tavoitellaan isoa kalaa. Eli me sillä pienellä toimintakokeilulla niin se voi käynnistää sellaisen niin kuin kehittämisen lumivyöryn, jolla me loppujen lopuksi houkutellaan nämä isot kalat paikalle. Ja tähän liittyen nyt oikeastaan näyttäisin toisen videonkin, vaikka tuossa pahoittelen sitä, että siirtyminen näihin videoihin tässä on teknisesti hiukan haasteellista, mutta ehkä me onnistumme siinä kuitenkin. Ja siellä on semmoisen Aalto-yliopiston professorin kuin Anssi Tuulenmäki video siitä, että lupa tehdä toisin. Ja tämä on myös sitten kehittämistyön yksi semmoinen periaatejuttu, että meidän olisi niin kuin uskallettava kokeilla jotakin sellaista, niin kuin vaikka ihan pähkähullua tai hölmöä. Ja meidän olisi ensin tunnistettava, että millä tavalla niin kuin kaikki toimii, ja sitten niin kuin mietittävä uudelleen, että voisiko miten kaikki toimii, niin ajatella jo niin kuin tyystin uudella tavalla. Ja mä hirveästi pidän myös tästä Tuulenmäen näkemyksestä siinä, ja mulla ei ole ihan hirveästi lisättävää siihen, eli jos meidän opiskelijat pystyy opinnäytetöissä vähän niin kuin ajattelemaan tällä tavalla samalla tavalla kuin Tuulenmäki, niin se on jo todella paljon. Hei kaikille, mun nimi on Anssi Tuulenmäki. Mä tulen tuolta Aalto-yliopiston suunnalta. Mun intohimo on innovaatiot, erityisesti tämmöiset toimintatapa-innovaatiot, eli sellaiset innovaatiot, jotka vaikuttaisivat koko yrityksen tai organisaation tapaan toimia, riippumatta siitä, onko se koulu, kännykkäfirma, yliopisto tai apteekki tai mikä tahansa, se koostuu inhimillisestä toiminnasta ja mua kiinnostaa, miten se saataisiin tehtyä paremmin. Tässä mun jutussa on sellaisia puolia, joista varmasti olisi hyötyä nyt näille Inno-lukion kaikille haasteille. Sellaiset yleisperiaatteet, millä aidosti uusia juttuja saa syntymään, mun mielestä on siis se, että ensiksi meidän täytyy nostaa ideoiden laatua. Siis meidän täytyy miettiä sitä kyseistä toimintaa semmoisella tavalla, että me haetaan tämmöisiä ikään kuin konventioita, asioita, jotka kaikki tekee samalla tavalla ja yrittää tehdä ne vähän toisella tavalla. Ja se on ihan sama, mitä toimintaa me katsotaan, koulua, jääkiekkoa, kenkäkauppaa, me huomataan, että kaikki firmat, kaikki organisaatiot siinä toiminnassa on hämmästyttävän samanlaisia keskenään. Miettikääpä vaikka pizzerioita keskenään. Kuinka samanlaisia pizzeriat on keskenään? Tai pankit, tai autokaupat, tai
mitä tahansa. Ja nyt ensimmäinen vaihe mun mielestä olisi miettiä, mitä kaikki tekee samalla tavalla ja löytää sieltä jotain sellaisia asioita, jotka voisi tehdä eri tavalla. Me kutsutaan tätä ensimmäistä vaihetta ikään kuin alkuideaksi. Sä tarvit innostavan alkuidean. Ja on niin kuin turhaa lähteä tekemään sellaista, joka on jo tehty tai on hyvin samanlaista kuin kaikki muukin. On parempi hakea semmoinen alkuidea, joka haastaa jotenkin sen koko toimialan sen astisen tekemisen. No, tämmöisiä alkuideoitahan voidaan keksiä siis mistä tahansa. Mä kerron vaikka muutaman esimerkin. Vaikka kakun leikkaaminen on mietitty uudestaan. Kun siis kakkua on leikattu 2000 vuotta samalla tavalla, siis IYI ja sinne alle, ja sitten sä yrität kuljettaa sen siis lautaselle. Ja nyt yksi suomalainen ammattikorkeakouluopiskelija Maria Kivijärvi kehitti tällaisen kakkulapin, joka samanaikaisesti leikkaa ja tarttuu siihen kakkupalaan. Eli siis jos kakuleikkaamisen voi miettiä uudestaan, niin minkä tahansa jutun voi miettiä uudestaan, siinä on niin vähän muuttujia. Jos otetaan toisesta ääripäästä, niin vaikkapa kokonainen valtio on mietitty uudestaan. Jos mietitte, mitä Dubaissa vaikka oli 30 vuotta sitten, siellä oli hiekkaa, pikkasen öljyä hiekan alla ja pieni rantaviiva, ja mitä siellä nyt on, keinosaaria, rykennelmiä, sinne on rakennettu siis tällaista maailman houkuttelevinta ympäristöä tehdä kansainvälistä kauppaa. Eli siis siellä on tehty tämmöinen toimintatapa innovaatio. No ihan samalla tavalla me voidaan katsoa läpi vaikkapa pankkeja. Jos te menette pankkiin sattumanvaraisesti johonkin konttoriin, poistatte logot. Mä väitän, että te ette tiedä, minkä pankin asiakas te olette. Ne tekee niin samoja asioita niin samalla tavalla. Ihan sama tarina, jos menette apteekkiin, ruokakauppaan, kenkäkauppaan ja niin päin pois. Eli hakekaa ensiksi konventioita ja miettikää, miten se voisi tehdä toisella tavalla. Otetaan vielä yksi esimerkki, vaikkapa vanhusten huolto. Meille annettiin joskus sellainen haaste, että miettikää, miten vanhuksia voisi aktivoida. Ja nyt alettiin hakemaan sitten tämmöisiä erinäköisiä konventioita. Huomattiin, että yksi ainakin asia, joka on kaikissa näissä vanhustenhuollon bisneksissä tehty samalla tavalla, on siis se, että kaikissa on tehty sellainen perusoletus, että vanha ihminen on sen verran vanha ja raihnainen, että se on niin kuin passiivinen vastaanottaja. Sä otat passiivisesti vastaan, vähän niin kuin autohuolto, että vanhus ajetaan siihen pukille ja asiantuntijat tulee huoltamaan. Ja ihan samanlaista ikään kuin tämä vanhusten huolto, että sä käytät sitä palvelua ja sitten sä oikeastaan passivoidut entistä enemmän, hieman kärjistäen, mutta kuitenkin. Ja nyt kun huomattiin, että tässä on itse asiassa tämmöinen konventio, jota kaikki tekee hyvin samalla tavalla, niin ruvettiin kääntämään sitä toisinpäin. Miten siinä voisi sitten tehdä, mitä muuta siinä voisi tehdä. Ruvettiin hakemaan esimerkiksi sellaisiin kysymyksiin vastausta, että mitä vanhoilla ihmisillä on paljon. No, heillä on esimerkiksi paljon aikaa ja kärsivällisyyttä, paljon enemmän kuin meillä työssä käyvillä ihmisillä esimerkiksi. Sitten he varmasti osaa suomen kielen, historian, kulttuurin, ne on olleet täällä koko elämänsä. Ja sitten ehkä jo haluaa tutustua muihin ihmisiin, kun se oma verkosto siinä pikkuhiljaa alkaa harvenemaan. Annettuna tämä, niin tiedetään, että jotkut ihmiset haluaa opiskella suomen kieltä. Maahanmuuttajat, vaihto-opiskelijat, etc. Ja nyt meillä on alkuidea, miten me saataisiin tästä, mitä vanhoilla ihmisillä on paljon, käännettyä se toimintatavan muutokseksi. Miten tästä edettiin? No nyt tarvitaan kokeilemisen ideoita. Miten tätä ideaa lähdetään kokeilemaan? Ja tässä on kaksi perusvaihtoehtoa. Ensimmäinen on se, että me aletaan valtavasti suunnittelemaan, että miten tässä pitäisi edetä. Kokoustellaan, kirjoitellaan raportteja, pystytellään jotain IT-järjestelmiä, whatever. Toinen vaihtoehto on, että me heti aletaan sitä kokeilemaan, niin kuin esimerkiksi me nyt tässä tapauksessa tehtiin, soitettiin vanha ihminen paikalle ja maahanmuuttaja paikalle ja syntyi tämmöinen kielikahvila, jossa siis vanha ihminen selittää suomen kielellä tuntitolkulla, tässä on pöytä, tässä on kahvikuppi, tässä on teepaita. Sen kärsivällisempää kielenopettaja ei löydy missään. Hän ei ole siis mikään passiivinen vastaanottaja tässä, vaan hän on aktiivinen arvon luoja. Ja tämä juttu toimii nyt tuolla pääkaupunkiseudun kirjastoissa. Eli löydettiin ikään kuin koko toimialalle tyypillinen konventio, käännettiin se toisinpäin, kehitettiin nopeilla kokeilemisen ideoilla ihan suhtkot toimiva konsepti.
Samalla lailla meillä annettiin haaste joku aika sitten, miten nuoret saataisiin käyttää pyöräilykypärää, eli siis vaikkapa lukiolaiset. Ja nyt ensimmäinen vaihe oli jälleen kerran, lähdettiin pois neukkareista, neuvotteluhuoneista ja mentiin sinne oikeaan kontekstiin tekemään semmoisia ratoja esimerkiksi, että ihmiset huomaisivat, että joskus ajotaito ei riitä, synnytettiin uusi liikennemerkkikin, että ihmiset huomaisivat, että ei ole ihan kuolemattomia, mutta sitten erityisesti alkoi tulla esiin semmoisia oikeita ongelmia, mistä se ottaa kiinni. Esimerkiksi tytöillä, miksei jollain pojillakin on se ongelma, että hiukset menee huonoksi, kun ne on aamulla laitettu hyvin, kun sä pistät kypärän päähän, niin hiukset menee huonoksi. No, nyt löydettiin tämmöinen ongelma, ratkaistiin se yksi ongelma kerrallaan, ei siis koko tätä ikään kuin systeemistä ongelmaa, vaan aina yksi ongelma kerrallaan. Kututtiin parturikampaajan paikalle suunnittelemaan sellaisia hiusmalleja, jotka ei mene huonoksi, kun sä pistät kypärän päähän. Mutta kaikkein olennaisinta siinä oli mun mielestä tämän mun tarinani kannalta oli, että yksi meidän tutkijoista sitten teki tämmöisen kokeilun, että hän printtasi erilaisia pyöräilykypärän kuvia ja laittoi niitä vessan peileihin kiinni. Aina kun ihmiset käy vessassa, jossain he siis joka tapauksessa käy, he voisivat kokeilla, että minkälainen kypärä mulle sopisi, kun ne kypärät oli liimattu siihen. Sä näet sen ikään kuin omassa päässäsi. Eli todella yksinkertainen, halpa, nopea kokeilemisen idea. Ja mä kutsun näitä kokeilemisen ideoiksi just sen takia, että se vaatii kuitenkin pikkasen luovuutta keksiä, miten sitä noin nopeasti ja halvasti pääsisi kokeilemaan. Koska vasta näistä kokeiluista meidän mielestämme alkaa syntyä sellaista oikeasti tärkeää informaatiota, miten se asia pitäisi ratkaista. Ja näistä kokeilemisen ideoista alkaa syntyä toteuttamisen ideoita. Jos te mietitte vaikka Ikea, joka nyt kaikki tuntee ainakin niillä paikkuilla, joissa Ikea on, niin ei se alkuidea välttämättä ole kovin niin kuin omalaatuinen, siis myydä halvalla toimivia huonekaluja. Siis tuhansia yrityksiä maailmassa, jotka ovat sitä mieltä, että kiva olisi myydä halvalla huonekaluja, mutta kukaan ei ole toteuttanut sitä niin hyvin kuin Ikea. Eli se on todella hienoja toteuttamisen ideoita sen alkuidean päällä. Ja ihan samalla tavalla, olipa se juttu mikä tahansa, me tarvitaan hyvä alkuidea, mielellään toimialaa haastava alkuidea, mutta ennen kaikkea me tarvitaan niitä kokeilemisen ideoita, jotta me päästään sitä eri lailla toimimista kokeilemaan. Ja niistä eri lailla toimimisen kokeiluista alkaa tulla vastaan sit sellaisia ongelmia, joita muuten ei ole ratkaisemassa ollenkaan. Ja kun ne ratkaistaan innovatiivisella luovalla tavalla, alkaa syntyä mielettömiä toteuttamisen ideoita. Ja ne toteuttamisen ideat on se juttu. Ja nyt kun teille tulee näitä erilaisia haasteita tässä seuraavien viikkojen kuluessa, niin mä toivoisin, että syntyisi erityisesti siis kahta asiaa. Ensimmäinen on se, että te ajattelisitte vähän isommin kuin yleensä ajatellaan. Miettisitte koko sitä toimialaa, mitä kaikki siellä tekevät samalla tavalla ja pyrkisitte tekemään jotain vähän eri tavalla. Mutta samaan aikaan, kun te ajattelette noin isosti, teidän pitäisi ennen kaikkea miettiä tosi pienesti, että te lähtisitte heti nopealla pikkukokeilulla synnyttämään juttuja ja niistä syntyy ne toteuttamiset. Meillä oli sellainen keissi viime vuonna, että meidän piti miettiä siis kehitysvammaisten ihmisten elämää ja me synnytettiin tämmöinen hidas kassa, joka oli niin kuin tosi nopea kokeilu, jonka seurauksena sitten kaikkien mielestä hidas kassa on olemassa ja se on saanut siis miljoonien eurojen edestä mediahuomioon City Marketille, kehitysvammaisten ihmisten asioille. Siis vaan kokeilemalla voisi saada tuollaista huomioon. Jos me olisi kirjoitettu joku raportti, kukaan ei olisi ollut kiinnostunut. Eli mieluummin kokeiluja ja mieluummin sellaisia kokeiluja, jotka haastaa sitä, miten tähän asti on tehty. Silloin tästä Inno-lukiosta alkaa tulla isoja asioita. Tsemppiin. Pieni hetki, me muutetaan taas äänilähde, niin kestää hetken aikaa.
Mä vaihdan sen äänilähteen. No niin, eli siinä Aallon Anssi Tuulenmäki kertoi nyt luvasta toimia toisia. Siinä oli paljon yhteyttä tuon kokeilukulttuurin kanssa. Ei se, mitä pitäisi tehdä, niin tunnistaa vaan, että mitä kaikki tekee samalla tavalla ja voitaisiko me tehdä niitä asioita jotenkin toisella tavalla. Tai mitä tilaajan organisaatio tekee, on aina tehnyt samalla tavalla, että voiko sieltä tunnistaa luovuutta käyttäen sellaisen konvention, jota voisi kokeilla tehdä toisella tavalla, ja tämä oli sitten se alkuidea. Ja sillä idealla, että vasta kun me sitä alkuideaa kokeillaan sen toimivuuden, vasta sitten me saadaan tietää loppujen lopuksi, että onko sitä mihinkään vai ei. Ja tuossa oli tosiaan mielenkiintoisia asioita myös, että eihän niin kuin selvitykset ja tutkimukset tai semmoinen niin kuin taustatyö yleensä kiinnosta juurikaan ketään, mutta nämä toimintakokeilut voi saada paljon myös mediahuomiota, että itse tuossa kerron, kun meillä oli semmoinen hanke, että me yritettiin osallistaa semmoisia kulttuurin epätyypillisiä käyttäjiä kulttuurin pariin, ja me mentiin sitten tuonne Itä-Helsingin bupeihin pitämään aforismipajoja ja julkaistiin siitä semmoinen bubiaforismikirjakin, että niin kyllähän se kiinnosti esimerkiksi mediaa, että kun tehdään vähän jotain asioita eri tavalla, niin erilaiset toimijat kiinnostuvat myös siitä. Eli tämä mun viesti oikeastaan tässä näistä 2 videosta olisi se, että menkää kentälle, menkää nopeasti, vähällä valmistelulla, olkaa rohkeita, olkaa innovatiivisia, tehkää kaikkea hauskaa, älkää pelätkö epäonnistumista, arvioikaa tuloksia, saatatte onnistua valtavan hyvin. Sitten ihan tämmöiseen vähän prosessimaisempaa, että miten tämä opinnäytetyöprosessi etenee. Tässäkin voi olla jonkin verran koulutusohjelmakohtaisia ja alueyksikkökohtaisia eroja, mutta pääsääntöisesti opinnäytetyöprosessi menee niin, että me tässä kehittämistyömenetelmät 2 kurssilla viimeistään tullaan vaatimaan opinnäytetyö-ideapaperi. Ja siinä ideapaperi, tai kerron tuossa hiukan myöhemmin, että mistä ideapaperi koostuu, minkälaisia asioita siinä pitäisi olla selvänä. Mutta kun se idea on toteuttamisvalmis, niin sitten sinulle nimetään henkilökohtainen opinnäytetyöohjaaja. Eli jokaisen tulisi tietää, että kuka on hänen opinnäytetyönsä ohjaaja. Ja ohjaaja kun on tiedossa, niin sen jälkeen voidaan solmia tämä opinnäytetyöyhteistyösopimus, joka on kolminkeskinen. Sitten alkaa se itse opinnäytetyön tekeminen ohjaajan tukemana. Ei siinä on tosiaan, että millä tavalla se prosessi menee, että jossain koulutusohjelmissa voi olla enemmän tämmöisiä yhteisöllistä ohjaamista ja sitten jossain toisessa koulutusohjelmassa enemmänkin yksilöohjausta, mutta näistä koulutusohjelma- ja alueyksikköeroista sitten kyllä ohjaaja pystyy sen tarkemmin selvittämään. Prosessiin kuuluu myös opinnäytetyöseminaari, joka yleensä järjestetään noin 10 päivää ennen sitä hetkeä, kun opinnäytetyö jätetään arvioitavaksi. Tässäkin jo näitä opinnäytetyöseminaarien käytännöt myös vaihtelevat alueyksikkökohtaisesti ja myös koulutusohjelmakohtaisesti. Esimerkiksi täällä Helsingissä kulttuurituotannon seminaari on muutettu tämmöiseksi 2-osaiseksi, joka enemmän muistuttaa ryhmäohjaustyyppistä kuin perinteistä seminaaria, kun taas YP:llä ja Vikellä on tämmöinen ehkä enemmänkin seminaarimuotoinen perinteistä seminaaria muistuttava toteutustapa.
molemmissa on hyvät puolensa. Ja sitten lopulta, kun se opinnäytetyö on valmis, eli sen voi jättää arvioitavaksi, niin meillä täällä ILKassa on kypsyysnäyte, ja tuo kypsyysnäytteen alkamisajankohta on myös sen opinnäytetyön niin kuin deadline, eli tällöin opinnäytetöitä otetaan arvioitavaksi. YP:ssä ja KUTussa niitä otetaan arvioitavaksi 2 syksyllä ja 2 keväällä, ja VIKessä kerran syksyllä ja kerran keväällä. Ja noin pyöreästi se tuon tyyppinen se prosessi on, ja sitten oman ohjaajan kanssa voi näistä yksityiskohdista neuvotella. Siellä myös pyydetään näiden videoiden linkkiä, ja ne ovat kyllä näissä opetusdioissa on ne linkit, eli niistä voi käydä kuuntelemassa uudelleen, ja suosittelenkin, että käytte kuuntelemassa uudelleen. Ja näihin linkkeihinkin, nekin on lähteitä, eli opinnäytetyössä niitä voi käyttää myös ihan lähdekirjallisuutena. Sitten vielä niin kuin opinnäytetyöohjauksesta muutama sananen. Itse olen nyt ohjannut opinnäytetöitä yliopistossa ja ammattikorkeakoulussa aika paljon, ja siellä on muutamia asioita, joihin haluaisin kiinnittää huomiota. Että ensinnäkin niin kuin opiskelijan näkökulmasta, niin opiskelijalla on oikeus saada ohjausta, että ohjaajaan saa ottaa yhteyttä. Mutta se niin kuin vastuu siitä ohjauksesta, niin se kuuluisi olla opiskelijalla, eli lehtori kyllä saattaa lähettää, tai ohjaava lehtori saattaa lähettää viestiä, että mitäs nyt opinnäytetyölle kuuluu, kun en ole sinusta pitkään aikaa mitä kuuluu, mutta pääsääntöisesti kuitenkin niin se vastuu työn edistämisestä ja ohjauksen saamisesta kuuluu opiskelijalle. Ja tässäkin voi olla koulutusohjelmakohtaisia eroja, että juuri siinä, että pyritäänkö ohjaustilanteet saamaan ryhmäohjaukseksi vai henkilökohtaiseksi ohjaukseksi. Eli esimerkiksi kulttuurituotannossa täällä ILKassa ohjaus on yksilöohjausta lukuottamatta sitten ennen sitä opinnäytetyötä oleva seminaari, ja tämä seminaari on sitten muutettu tämmöiseksi kollektiiviseksi ohjaustilaisuudeksi. Mutta oli se nyt se ohjaamisen niin kuin struktuuri mikä hyvänsä, niin ohjausta kannattaa pyytää, ja siihen on myöskin oikeus. Sitten, että mitä olisi syytä huomioida, kun ohjaukseen tullaan, niin ehkä niin kuin se asia pitäisi hylätä siinä ohjaukseen tullessa, että ohjaaja arvostelee sitä työtä. Eli silloin kun työ on ensinnäkin, meillä on jo siis kulttuurissakin niin perusteellinen ajatus, että ei keskeneräistä työtä ei arvostella. Eli arviointi tapahtuu vasta sen jälkeen, kun se opinnäytetyö on jätetty arvioitavaksi. Ja sitä ennen ohjaaja tarkastelee sitä siitä näkökulmasta, että mitä tässä seuraavaksi kannattaisi tehdä, mitä ehkä kannattaisi ajatella uudelleen. Siihen voi niin kuin sisältyä kritiikkiä, mutta se on niin kuin erilaista kuin arviointi. Eli arvioinnissahan katsotaan sitä työtä taaksepäin, mutta ohjauksessa sitä työtä katsotaan eteenpäin. Eli että mitä me voitaisiin seuraavaksi tehdä, mitä seuraavaksi kannattaisi tehdä. Eli mä sanoisin niin, että ohjaukseen tulemista ei kannata jännittää. Että se on parhaimmat aina ohjaussessiot on sellaisia, kun opinnäytetyön tekijä ja opinnäytetyön ohjaaja yhdessä pohtii, että mitä seuraavaksi kannattaisi tehdä. Kannattaisiko jotain muuttaa, kannattaisiko jotain siirtää, kannattaisiko kerätä lisää aineistoa, kannattaisiko vielä miettiä tuota tavoitetta, kannattaisiko tätä opinnäytetyön tarvetta perustella paremmin, mikä se opinnäytetyön tuotos sitten loppujen lopuksi on ja miten se esitetään. Nämä on sellaisia kysymyksiä, joita olisi ohjaajan kanssa yhdessä pohtia. Eli ohjaaja ei anna määräyksiä, ohjaaja antaa ehdotuksia ja mielellään semmoisia opiskelijan kanssa yhdessä keskusteltuja
ehdotuksia. Eli älkää, se joskus sen oikeastaan tunnistaa sen niin kuin ohjauksen jännittämisen siitä, että opiskelija ei tee muistiinpanoja. Että ottakaa nyt ne muistiinpanovälineet mukaan, että siinä on semmoinen vaara, että jos sitä niin kuin ohjausta jännittää ja ajattelee sitä arviointitilaisuutena, niin sitten jää niin kuin vähemmälle huomiolle se, että mitä seuraavaksi kannattaisi tehdä ja mihin suuntaan sitä opinnäytetyötä kannattaisi niin kuin edistää. Itse ohjauksessa käytetään aina sellaista, että vaadin aina lisää tekstiä ennen kuin tullaan henkilökohtaiseen ohjaukseen ja sitten myöskin siinä ohjauksen aikana sovitaan, että milloin tulee sitten seuraava versio opinnäytetyöstä ja mitä se asioita se voisi sisältää. Mutta tosiaan niin ajatelkaa ohjaajaa sillä, että ohjaaja on sellainen todennäköisesti vähän kokeneempi, kiva kaveri, jonka kanssa voi yhdessä miettiä, että mitäköhän tuolle mun työlle seuraavaksi kannattaisi tehdä. Mutta arviointikin kuuluu tähän asiaan, eli arviointi sitten tapahtuu sen jälkeen puhtaalta pöydältä, kun opinnäytetyö on jätetty arvioitavaksi. Ja opinnäytetyössä on aina virallisestikin 2 arvioijaa. Siinä voi ohjaaja saattaa olla toinen arvioija, mutta se ei ole välttämätöntä. Eli joskus arvioijat voi olla myös niin kuin ulkopuolelta, jolloin he ajattelevat sitä täysin puhtaalta pöydältä. Mutta pääsääntöisesti niin kuin ohjaaja saattaa olla toinen arvioija. Ja opinnäytetyöt arvioidaan asteikolla 1–5, jossa 1 ja 2 on tyydyttäviä suorituksia, 3 ja 4 hyviä ja kiitettävä on sitten 5. Tuota 5 ollaan käytetty niin kuin pikkusen säästeliästi, eli 5 alkaa olla jo sellainen työ, että siinä tarkastajatkin on sitä, niin kuin, sitä mieltä, että no, niin kuin, jos eivät nyt aivan henkeään haukon, niin ovat kuitenkin hämmästyneitä tuon työn laadusta. Ja oikeastaan tästä opinnäytetyön julkaisemisesta jo sanoinkin, eli Theseus-verkkokirjasto oli siis se julkaisupaikka, ja opinnäytetyön ohjeet löytyy myös HUMAG-wikistä, eli sinne HUMAG-wiki kirjoitatte opinnäytetyö ja etsitte ne ohjeet. Esimerkiksi opinnäytetyön palautusohjetta on tässä turha käydä läpi, koska se on suhteellisen monimutkainen ja se yksityiskohtainen ohje löytyy sieltä wikistä. Ja sitten se ideapaperi, eli tässä on nyt sellainen ideapaperi, jota itse olen omilta opiskelijoiltani vaatinut, että tämä, siis siinä vaiheessa, kun ohjaajaa ei vielä ole nimetty. Ja ideapaperin vaatimukset voi vaihdella totta kai myös koulutusohjelmakohtaisittain, mutta tällaisella ajatuksella kyllä tulee se opinnäytetyö idea selväksi. Eli ensin siellä täytyy olla joku asia, mitä pitää kehittää. Eli kun opinnäytetyö on kehittämistehtävä, niin sen pitäisi lähteä siitä kehittämisen tarpeesta liikkeelle. Ja sen tarpeen pitäisi olla sellainen, että se ei ole pelkästään sen opiskelijan päässä tai opiskelijan mielestä tuota pitäisi kehittää, vaan myöskin sen niin kuin tilaajan tarpeesta. Eli tilaajahan tekee tilauksen opinnäytetyöstä, hän tilaa kehittämistehtävän opiskelijalta. Eli sen takia tilaajalla ja tekijällä pitäisi olla suhteellinen yksimielinen näkemys, mitä tässä opinnäytetyössä tehdään. Ja tämä on myös se syy, miksi ehkä se opinnäytetyö yhteistyösopimus on syytä solmia liveenä, koska silloin ohjaaja, tilaaja ja tekijä ovat yksimielisiä siitä, että mihin tällä opinnäytetyöllä pyritään, mikä sen opinnäytetyön tuotos on ja millä menetelmillä niistä tavoitteista päästään tuotokseen. Ja tällaista mallia myös kutsutaan niin kuin 4T-malliksi, eli ne 4 T:tä tulevat niin kuin näistä T-kirjaimella alkavista sanoista, eli ensin tarve, sitten tavoitteet, sitten toimenpiteet ja sitten tulokset ja tuotokset.
Ja esimerkiksi jos te haette joskus ministeriöiltä apurahoja tai haette EUlta vaikkapa ESR-rahaa, niin näissä hakuvaatimuksissa on nämä täsmälleen samat asiat, eli tarve, tavoitteet, toimenpiteet ja tuotokset. Ja siinä niin kuin kohdassa pitäisi kertoa se, että mikä niin kuin nykytilanteessa on puutteellista, eli miksi sitä toimintaa pitäisi kehittää. Se vastaa niin kuin tavallaan kysymykseen, että miksi tämä opinnäytetyö on tärkeää tehdä, miksi tämä opinnäytetyö on myös niin kuin mielenkiintoinen ja miksi se on tärkeää lukea. Että siihen sisältyy jopa sellainen ajatus, että jotain ikävää tapahtuu, jos tätä kehittämistyötä ei tehdä. Jotkut puhuu niin kuin lukijan viettelemisestä, se voi olla lukijan motivointia, mutta se on tavallaan myös niin kuin lukijan viettelemistä, että se vietellään ovelasti siihen, että lukijalle tulee sellainen tunne, että itse soiko, että tämä opinnäytetyö on tärkeää tehdä. Ja silloin kun me ollaan tunnistettu tarve, niin siitä on hyvin lyhyt matka tavoitteisiin, koska kun me tiedetään tarve, niin me määritellään tavoitteet sillä tavalla, että toteutuessaan ne poistaa tarpeen. Ja menetelmä, kehittämistyön menetelmä, niin menetelmä taas tarkoittaa siis sitä keinovalikoimaa, millä me päästään tavoitteista niin kuin lopputulokseen, tavoitteista tuotokseen. Eli nuo kehittämismenetelmät, ne on niitä toimenpiteitä, ja ne toimenpiteet voi olla hyvin konkreettisia, niin kuin me tuossa 2 videolla esitettiin, eli ne voi olla tämmöisiä toimintakokeiluja, pilotteja, joissa me tehdään havaintoja siitä näkökulmasta, että toimiiko tämä vai eikö tämä toimi, miten tätä pitäisi parantaa. Ja kun me ollaan saatu uusi toimiva, vaikkapa konsepti, toimintamalli valmiiksi tai opas tai mikä se tuotos onkaan, niin silloin me ollaan jo hyvin lähellä tämän opinnäytetyön kokonaisuutta. Me tarvitaan siinä myös tutkimusmenetelmiä käyttöön. Meidän pitää osata haastatella, meidän pitää osata havainnoida, meidän pitää myös osata joskus tehdä kyselyitä, meidän pitää osata benchmarkata, eli yhdistellä monenlaisia menetelmiä päästäksemme siihen lopputulokseen, eli siihen tuotokseen. Ja sitten vielä hirmuisen tärkeä on se loppuvaihe, että arvioidaan tämän opinnäytetyön onnistumista tai sen kehittämistyön onnistumista. Jos esimerkiksi opinnäytetyön tuotos on liuta kehittämisehdotuksia, jotka ovat nousseet esiin tämän kehittämistyöprosessin aikana, siinä on jalostunut tuotokseksi erinäinen määrä kehittämisehdotuksia, niin olisi hirveän hyvä, että nämä kehittämisehdotukset sitten jalkautetaan sen tilaajan toimintaan, että ne ei jäisi vain irrallisiksi. Siinähän voisi, kun vähän mielikuvitusta käyttää, niin pitää vaikka siellä työpaikalla kehittämispäivän, jossa opinnäytetyöntekijä pääsisi kertomaan siitä tuloksesta ja sitten kertomaan näistä kehittämisehdotuksista. Ja sitten voisi vaikka käyttää jotain yhteisöllistä ideointimenetelmää sen päivän aikana, jolla me niin kuin ideoitaisiin, että miten nämä kehittämisehdotukset voitaisiin panna täytäntöön siellä tilaajan toiminnassa. Ja nämä kaikki kannattaa raportoida sitten opinnäytetyössä. Ja tämä eroaa akateemisesta tutkimuksesta niin kuin monellakin tavalla, mutta myös sillä tavalla, että tutkimushan loppuu siihen, kun tutkimusaineisto on kerätty ja analysoitu, niin tutkijan ei tarvitse ikinä välittää siitä, että soveltaako joku näitä tutkimustuloksia vai ei. Se on niin kuin vaihe 2, että sitä sitten hyödynnetään tai ei hyödynnetä. Eli tosiaan viekää, jalkauttakaa se tuotos sinne tilaajan toimintaan. Jos se on opas, niin kaikkien pitäisi tietää, että miten sitä opasta käytetään. Sitä opasta voisi olla myös hyvä testata. Eli nyt jos tämä teidän kehittämistyö tuottaa tuotokseksi oppaan, niin mahtuuko tähän opinnäytetyön aikatauluun se, että sitä opasta testattaisiin käytännössä, että on myöskin niin, että toimiiko tämä itse opas, vai pitäisikö sitä opasta vielä sitten muuttaa ja päivittää.
Ja vähintäänkin niin, että kaikki siellä oikeat henkilöt siellä tilaajaorganisaatiossa olisi tietoisia siitä, että tämmöinen opas on nyt tehty. Ja siihen juuri tämmöinen kehittämispäivä voisi olla hauska konkretia. No niin, tämmöisillä ideoilla, eli tässä pääsette tekemään kaikkea sitä, mitä olette 3 vuoden aikana, 3 tai 4 opintovuoden aikana oppinut, ja nyt sitten pikkuhiljaa siirtyä tähän työn kehittämisen tasolle.